Äiti! Äiti ei autanut tässä asiassa mitenkään. Äiti ei auta. Uskon, että äiti ei halua auttaa tässä asiassa. Äiti ei halua. Nimenomaan, äiti ei halua auttaa. Äiti ei halua olla missään tekemisissä tämän asian kanssa. Mä toivon niin. Very good job once he became a zombie. True, he was a zombie, but he Kiva. was also our only pilot. Onks täällä I shot a mitään zombie. kivaa? He was a Ota zombie, mitään Ellis. He must have gotten bitten before he En picked us up. Mutta ei sellaista asettamista pitäisin. Minkä värisiä me ollaan? Miksi saatte? Noora on tollanen... No, Miksi teillä ei oo taaskaan ads-onit päällä, kun mä laitoin teihin? Mä laitoin teihin ja sit silti Pysykää paikalla ja kääntykää tänne päin. No, Pysykää. Roselle pois. Olkaa Roselle. hyvä, sääntykää. Oho, veruutin liikaa. Noniin. Ammutaan Roselle. Olenko minä punainen? Riviin järjestys. Roselle, Oliko why you know? No en mä lähetä teille. Johonkin välissä. No laita sen teille heti, koska mä Joo. voin. Sitten ota laaseri siitä itsellesi. Ja ole onnellinen. Mä olen onnellinen. Heal me. Mulla käski juosta sinne. Et Vitut me sua Mulla oli pillerivaikutus, että sä ammuit mua. Heal me. Johanna, sulla on pillereitä nytkin vielä. Mä voin hiilaa Heal me, sun. mutta kun meillä on vielä safe roomissa. Heal. Stop moving so I can heal you. Kiitos. Sieltäkin olla onnellinen. All right, now I'm back. Ota Lotta! Lotta, karma! We got a hunter. Tyhmä karma. Karma ei toimi. tapoit sen tyhmä karma. Se osaa hommiansa. Stay pass ahead. Karma jokio menee. Tyhmä karma. You got to learn to shoot. Hop. I'm free! Outsi perkele. Mä katsoin. Se seisoi tuolla huoneessa. Mä ajattelin, että joo, mä ehdin hiilata ja ottaa tuon medkitin tosta. Sit kun mä saan just hiilattua, niin sit tulee coachi ja varastaa sen medkitin. Pils. Ai. Mä ammuin snipulla ohi. I don't think Cedar's doing Tai their Johan. job No right. mutta, kuinka se nyt on? Snipulla. Taitolaji, hei, taitolaji. Tässä Kuka snipulla. kiilaa mua? Tässä snipulla. Mitä? Et sä hiilaa. Mä hiilaan itteni. Kuka kiilaa mua? Minä kiilasin sinua. Tiedättekö te palavia Oh, yeah, that's ammuksia? what I'm Joo. talking about. Käytän niitä tällä hetkellä. Mä ammuin kaikki... What the fucking zombit tosta. Ja sitten? Miksi mä saan tuon sitten. panoksen? No, mennään. Hop. Äsä! Hop. Ovileikki! Ovileikit on ihan perseestä. Time to get Ovileikki! wet. Ovileikki! Ai mä jätän. Mä leikin sitten coachin kanssa. Kotsin Haluan ihan kerran leikkiä. keskenään. Entä jos coach ei Ihan putoiminen näyttää skeletoneena. Aapuun! Mikä toi ääni on? kiinalainen sanasta? Coachilla ei mene hyvin. Coachilla on huono maanantai. Eikä ole mullakaan mikään paras kuin näitä zombeja joka menee. Kun saa toiselta puolelta ottaa yhden, sitten toiselle puolelle tulee yksin. Onko se Täällä on hyviä molotovia aseita? pillereitä, mä otan haulikon. Molotovia pillerit, mä otan haulikon. Hihi. Jos on molotovi, niin mä voisin ottaa sen. Hihi. Ai saakeli, niin mä otan. Otta sä otti pillerit. Missä on molotovi? Pils. Otakaa mä heitän tänne. Zombien pään vieressä. Täällä on vielä enemmän kaikkea. Ja ota sit vaikka toi defippikin I'm tuosta. grabbing a Molotov. Eiku, mitä? Got a Paistin defib unit. pannu. Ei kiitos. Täälläkin on defippi. Everybody grab Onks a täällä weapon. molotovia? Mä heitin äsken kaksi. Hei! Yrität sä ohittaa mut? Totta, Frag round. Sitten tää toisen se tulee. Se on niinku truulaava. Ryölle, mä vaan juoksen läpi. Hei, hei. Terve. Reloading. Ding, ding, ding. Mitä hyötyä? Shoot the mudmen. Shoot that madman! Näitä ei oikeesti kiinnosta mun olemassaolo, ne antaa mun mennä. Zombeja ei kiinnosta.
Ei timpoin. Ai, Hehehe, mä nauran sun. jumalauta, no Apua! Karma. Mä nauran. Keri. Arpa kuoppa. Se juoksee takaperin mua kohti. Hetki oikeesti. Kun se on oikeesti Varma- joku muun perässä kuin sun perässä. Seuraavalla kerralla Johanna tulee sun taakse Katokaa, seisomaan. mä oon niinku kukulan kinkku. Katokaa. Kukulan kinkku. Kukulan kinkku kunkku. No vittu, tää on minun... Raptor. Mikä se on siinä? Mikä tää on tää? Et vittu tuu siihen. Mikä se on se leijona kuninkaassa se? Jylhäkallio! Katsokaa, no Jylhäkalliolla. Ja Johanna on niinku Scar, kun se yrittää mun tästä niinku saada alas. Simba, please. Please give me power. Au. Ja nyt ei jalat vaan niinku. Noniin. Paskaksi. Ei juokse Simba enää. Ei juokse Simba. Tai mikä sen isän nimi oli? Ufas. Niin, Mufasa ei ainakaan juokse. Mites mä olin se? Ja Scarhan pilotti se. Ja se taas tekee järkeä. Jumalauta. Lottaa Simba silleen njeu. Pater, no. Nimenomaan, näin. Koittaa Simbaa sen jälkeen silleen, että ei isä ei juokse enää. Ainut asia, mitä pitää murrata. Isä ei juokse munkaan enää leikkikentällä. Olen hereillä. Kyllä. Mikäs ihan paskas kunnossa. Auta! Että voi jättää näin huonossa kunnossa. Mutta kun minua kiinnosti mitä täällä katolla. Voi jumalauta, mä menisin kuolla ja sä oot silleen, mitä yläkerras on? Ja täällä on maakuu. Ai jumala. Johanna, haista vittu! Havileikke. Kyllä mä hiilata voin täskin. Healing. Täällä on yksi zombi aika Yksi sisään. depressiivisen näköinen. No sisään. Enzo! Yeah. Ei kuulu täällä ammu minua. Et mulla ei oo meleaset. Oh. Mä tapan Ei. alle täällä. Mä kuolen tänne ihan just. saatana! Mitä teet? Mitä sä teet? Ai mitä kun mä teen? Mä kuolen. Ammo here. Juoksen ylös heti kun tarve vaatii, mutta mä en oikeesti halua vetää piirileikkiä tankkien kanssa, joten pitäkää huolta itsestänne. Käykö mä? Mä voin käydä. Leikitäänkö piirileikkiä normaalien zombien kanssa? Häp. Leikitäänkö piirileikkiä normaalien zombien kanssa? Can anyone hear me? Coachi voi siilata. Yritän saada coachi tänne. Coachi, tänne. Mä hiilaan coachin nopea. Joo. Sä et vissiin vastannut silleen No help. Virgilille. Ai, pitääkö sille vai vastata? Joo, hiilaan kyllä mieluusti ennen sitä. Ei, kun mä käytän... Kato. Grabbing a jar of puke. Hey guys, look at this. Here comes some boomer bow. Miksi mä et sanoin kaulu? Irti coachista! Ei helvetti. Ai jo. Noora, on susta kiinni. Häh? Ei varmaan oo, helvetti soikoo. Se on musta ja coachista Kun nostaa mut pystyy. No. Joo. Ja tietysti muitakin voit nostella, jos siltä tuntuu. Mä tuun. Crazy sons of bitches. Ei hämärty, mä kuolen ihan kohta. Mulla on debi. Maailma hämärtyy. Maailma hämärtyy. Sori, eikö piti nostaa tuolla. Ui, kun kaikki nyt on aivan. Mutta You are doomed to die, niin se on aivan totta. Mitä? Joo, tapeta! Ei, mitä sä teet? Tapetaan Johanna. Todellakin. Oota, mä reloadan. Te niin epäreiluja. Hiljaa. Sä rupesit Noniin, kuolla. Shooting me. Yritä edes. Mulla ei tuu damakee, vaikka mä kuinka ampuisin sua. Girl, you got to learn to shoot. Noora. Harja mun kaaja.
Johanna aloitti sen. Nyt juokse niin kovaa eteenpäin, tai hiilaa itse juokse niin paljon eteenpäin, kun se päästä. Ampumatta yhtään kertaa. Siis mä vaan juoksen läpi. Joo, mutta hiilaa itse sekä. Hilaa ensin, okei. Okay. Do you think Coach was his first or last name? Mäkin mietin tota joku kuolee. ainakaan puhu, tää on oikeesti säälittävää. Oh yeah, that's what I'm talking about. Sä vaan juokset, sä et ammu, sä vaan Oota, juokset. mä hiilaan vielä uudestaan. Siis en ammu yhtään ketään. Oh yeah. Juoksen vaan. Joo. Katsotaan kuinka pitkälle päästä. Tökkiä saa. Minne päin? Oikein. Sieltä pääsen no, se on vasen kyllä, mutta... Edestä! Mene pois! Mulla on missio! Noora! Voimas. Okei. Sweetheart, don't shoot me. Joo, mäkin tuun. Johanna ylitti mun niinku ihan kympillä. Mitä sä mukaan juosit noin pitkälle? Ai vaan kun se nää jäi mun kimppuun, ne juosit sun kimppuun. Kyllä munkin pitää aika monta tällä. 19. Mä kuolen pelkästä juoksemisesta. Se on joku vitun. No mä katson sen kutsuttuakin se ei oo. Minkä? Mitä? Lol, Roselle äänittää. Mitä? Sä oot Mä tuolla vastaan. kaapissa. Älkää päästäkö pihalla. Päästettiin. Mä oon täällä niinku puolivuosi. Jaa, nää zombit päästä. Niin. Siellä pitäis varmaan lopettaa. Katsotaan nyt kauan kun pärjätään ampumaan vai joku tää ampuu. Mä oon ampunut täällä Ai, koko ajan ihan sori, onnessa. mä oon ampunut jo. Johanna on ainut, joka oikeesti edes yrittää. Ei kun mä rupesin ampumaan sen jälkeen kun... Tai no... Vähän ampuin aluksi. Niin, ei ihan pari laukkausta Ihan vaan. pari laukusta. Yhden zombin saatoin tappaa. Tai Pari lipasta meni tyhjäksi. Mutta niin kuin nyt kun mä olin täällä... Ei, ne löysi mut. Vieläkin elossa. Mitäs helvettiä? No niin, mä maassa. Koska mulla oli 1 HP. Minä tulen niinku... Nousuutin kohta, nousuutin. Yhdessä! Mikä ei ampu? Eli se on se... Oikeesti nostaa ylös! Se oli hauska.